Evet, completed. Antakaa mulle kaikki slime. Yes. Slime. Give me the slime. Slime. Ja mun pitää käydä hiilaamassa. Oppa, niin munkin. Jesus. Niin mä katsoin, että sä oot ihan punaisella. Look at my legs, they go fast. Can you go that fast? Tapoin taas pienen eläimen. Se ei kuulosta samalta, kun sä oot Bennetillä. Minä tapoin pienen eläimen. Se tuli minun tielleni. Oli hyvin selvää, mitä se aikoi koko ajan. Tuota Sumerun metsän aavikolta käsin. Minä näen tähden sinulle. Where are you, you ugly blue thing? Olen toisella puolella tätä kaupunkia. Melkein hyppäsin kuolemaan. Tuntuuko se hyvältä? Kyllä. Tehkää itsellenne koti tänne ja pitäkää kädestä kiinni. Please be at home. Don't mind me, I'm just killing you at also because it is also my home, but it's your home also, but it's mine. Please don't come here, but please come here. Please come to my home. Miks mulla on jääpaikas yksi daily? Mulla on ollut siellä ihan kielletyn paljon daily. Ja mulla on alkanut tulee vasta ja vituttaa. What's wrong? Can't handle the cold. Kai jää turpa umpee. Se oli silleen, mikä hätänä, etkö kestä kylmää? Yeah. Mutta mä kuolen. Ei, mitä? Jesus Kristus, mä olin aivan varma, että me rektataan itsemme nyt. Mulla oli enää 10 helaa suurin piirtein. Oh my god, mulla oli vielä joku 1200. Jesus. Miksi sä seisot mun päällä? Sä seisot mun päällä. Sä seisot mun päällä. Sun pitäis sanoa, you stinky fox. Murräy! I'm always watching. Come on out. Minne vittuun sä juoksit? Mä oon täällä... Tuu tänne alemmas. Tapoin ihmiset juuri, sä oot lootin. No mut mä teen nyt nää mun dailyt anyway, en sit tästä alta pois. Joo, niin mäkin teen dailyt ekoja, mä käyn vessas sitten. Ai niin mun piti laittaa mun kuulokkeet lataukseen, hyvä kun sanoit. Mä käyn vessassa ja kuulokkeet lataukseen, ei ole sama asia. On se! Mä nyt vähän... Ne on molemmat tarpeita. Aivan. A sight to behold. Siis toi Jaimikon ulti on kyllä siis semmonen, kun se kattoo right silleen, ai, you will die now, bitch. Mä tykkään siitä myös. Nyt ois kyllä Kaijan ja Jaimikon niinku time right to shine. No mulla on molemmat, että ei siinä. Mä haluun ton kukan. Mä teen kaiken työn. Käy sä hakee kukka. Noin, täällä on valmista, tuu hakee. Mitä menee? Missä sä mursu oot? Mä kiipeen. Okei. Okay. Look at my ass. I will climb. En mä voi katsoa, kun mä oon jo täällä ylhäällä. Mitä vittua? I will climb till. Miten sä pääsit sinne? Tö kiipeämällä! The fuck? Mistä vitusta sä kiipeet tänne? Mä liukastuin innoota. Tuo
jälkeen, missä voi mettää enemmän niinku energiaa. Oh fuck. Voi jumalauta. Ai vittu, mä en kestä tätä. Oo, mä näen Jaimikon hännät. Mami. Toiset on tisseen perään, toiset on pyllyn perään ja toinen on sille häntä. I see. A very cute puffy looky tail. Mä oon kyllä vähän väärään suuntaan menossa. Ups. No kun sitä just, että mä en hyppää ennen kuin... Jesus Christ. Nyt mennään oikein. Älä laskeudu niitten päälle, please. Me ollaan menossa tonne alas. Joo. Sitä minäkin. Nekin on tulossa alas! Ai mihin se hyppäs? Mitä? Se hyppäs! Nyt ne yrittää päästä takas ylös, huomaatko? Ah, nyt ne teleporttas ylös. Oh, huh. Ha! Tiputteks vaan kaks taas? Eiku tuolla on taas? Vähän nyt vois olla anteliaampi. Tarttis tappaa niin monta. Kun ne vois aina sanoa ennen taistelua, että minulla ei ole mitään, niin me ei tapeta niitä. Oh, jos seuraava treasure hoarderit ois tuolla suoraan palautta. Tostele. Use your words. Mä käytin niitä. No seuraava tosta. Ah, täällä ei blablabla. Mä tuun niin räjäyttää ton taas vaihteeks. I told ya. I would explode it. Tule bombi vaan. Ei, Kaija, ei! Bennet, mihin? Mitä? Bennet, mihin, mitä? Näetkö ne? Jep, niin, tossa. Noniin. Ja sitten tuolla vähän ylempänä. Mä tykkään, että sä nappasit ne marjat mun nenän edestä. Siis mä tiedän tuon tunteen, kun siis tottunut omassa maailmassa silleen titititi kaikki vaan mitä tulee matkan varrella. Ja sit sä oot toisen maailmassa ja toinen kattoo silleen, sä veit mun mitun marjat. En mä yhtään niinku rekisteröinyt, että sä et ottanut siitä vielä. Tää tykkää sienistä. Kun näillä hahmoilla on noita voisjuttuja, niin sit siellä oli niinku tän lempiruoka, niin et silleen, että vaikka mä olen lihansyöjä, niin en mä voi lopettaa sienien syömistä. I really need some mushrooms in my bowels right now. Yes. Mushrooms. Give me a mushroom. I want the mushroom. No! Oh, it's vanished! No! Mushroomies! Ignore you, uncle. I really think you are having a problem. No, I don't. Yes, I think you have a problem with the mushrooms. You are... No, I don't. You do! You are... Mä unohin, mikä on syödä englantia. I know that you want to consume the mushrooms in order to see the world, how beautiful it is. But that's not what I meant when I'm saying that you need to see the world for how beautiful it is. Mushrooms. No, Dignar, do not try to eat the mushrooms. No, no, no.